No niin, hommahan lähtee tästä. Noin. Sillä lailla. Kolvi on jo lämpiämässä ja katsotaan mitä tää lähtee sujuu. Työkalut on tossa. Yksi työkalu. Tulin just töistä. Omat urakkahommat. Niin, eli kolmi on kuumiamassa ja viltävän liurutinaa. Oho, mikä täällä vittu on kiinni? Niin tääkin on irti. Mikä siellä on? Niin tuo ruuvikin on lähtenyt tuosta emmosta irti, täytyy se kattoo. Mitäs mä tässä nyt kattelin? Yksi. Oli tossa nyt enemmänkin. Selvitään kun meni yhdellä. Ja tuolla on toinen. Kahdella konkalla, ei kun tuokin on kolmas. Odotetaan sillä. Mites päin tää konkka täällä on? Tosta. Tässä vähän valoo. Tinaa. Paljon tinasin ja paljon tinasin, kun pilasin. Joo. Toi otan lähtiäkseen. Nää on joskus tämmösiä. Näkyykö sitä mitään? Jotakin vähän näkyy. Kolme konkkaa. Ei lähde sulaa. Tää on paljon lämpöä ja rakkautta, niin jos se siitä sitten lähtis litkuu. Hyvin vaikeesti, mutta lähti se liikkuu. Joo. Tässä vaiheessa ei väliä, vaikka menisi oikosulkuun. Noin, se on irti. Sitten me katsomme. Oho. Mistä se lähti irti? Vittu, mä en näe mitään. Vittu, tulis musta sokea kerta heitolla. Mistä se lähti irti? Tuolta välistä. Aika ahdas reikä. Ja miinus on toi raita, joo. Noniin. Sitten me katsomme konkan arvo. Tääkin lämpesi tää konkka. 6400
mikrofarari. Sitten me otamme tuota kourallisen kolppia. Ja ruvetaan katselemaan 6.3. Taikka ei 16, ne ei käy. Kymmenen piste volttia 470, pitäisi olla isompi. Eikä toika käy. Tää on tämmöstä näin, kun näitä ei ole vielä laiteltu. Volttia. Mitä helvettiä, näin pieni voi olla näin iso. Tästä tulee pitkä video. Juu, et toika. Se pitää olla aika pieni, kun se on ahdas väli. 16, ei. Tää on tämmöstä näin. 50 volttia. Tähän on väärässä osastossa konkka. Joo. 6.3680. Se saa riittää. Pannaan sellainen. Sitten tää on pullee. Oi, minne lähti. Sitten jalkojen hieronta. Sitten otamme tämmöinen piikki. Piikki. Panamme sieltä puolta, mistä konkka lähti irti, niin piikki sinne. Näin, se meni hyvin holee. Ei paineta. Käännämme emari. Pidetään se piikki siellä reiässä. Ja lämmitetään tää toinen puoli. Niin, että se tuntuu, että se piikki tulee toiselta puolta läpi niin kuin konkan jalka. Hitaasti painaa ja pyörittää ja sitten otetaan varovasti irti. Katsotaan valovasti. Onko siellä reikä? On se joku reijän tynkä. Joo. Sitten seuraava samalla lailla. Jos ei piikki mene, niin lämmitetään toiselta puolelta. Tökkäämällä, missä se on tuoda. Se on vähän eri kärkinen mun pienempi. Oli pikku konkka. Tää nyt piikki meni tähän hollille. Kuin vaikeeta on. Missäs kaikki työkalut nyt menee tällain. Heti tuolta. Siitä nyt näy mitään. Tiinan nöyli kroskaa vähän rapsuuden pois. Ja nyt siinä on pieni aihio. No niin, nyt on toivoa. Toivo ei ole vielä hukassa. Tääkin on sitä riskaapeli hommaa, että 50-60. Kokeillaan nyt. Meni läpi, että heilahti. Ja oikein tuntee, kun se nupsahtaa.
Siinä on selkeä hyvä reikä. Ei tarvitse kuin yksi olla, niin pääsee alkuun. Tietenkin hyvän ahtaaseen paikkaan. Kun mä tätä toista vielä vähän säätää, se on aina helpompi. Isomman reikään, niin saadaan se niinku alkuun se konkka lähtee. Se voi kylmälläkin nitkuttaa, mutta ei yhtään väkivaltaa. Semmoinen niinku... Oli sitä nyt vähän parempi. Oliko se nyt tämä? 6,3. 680. Aika lähellä. Ja nyt on mennyt jo ton verran aikaa yhden kongon kanssa. Tää on tämmöstä. Näiden vanhojen kanssa. Tänään tuli Parten, oliko se Parten 400 moottorisahaa, en muista monikokuutioina se on. Googlettakaa te siitä. Tyhjäkäyntiä säädettyä ja talvihuolto, missä ne pihdit on. Eli ilmanputsarin puhdistus ja vähän ilmaukkoja auki enemmän. Teräketju on vähän enemmän kiinni. Teräketjussakin on semmonen. Jos on teräketju vähän venähtänyt, niin pitää pyöritellä ja katsella asioita rauhassa ja välillä kiristää ja katsoa meneekö liian kireelle ja niin edelleen ja niin edelleen. Koe käynnistys ja sitten oli tyhjäkäynnin säätö. L-ruuvista niin, että teräketju ei pyöri. Ja kaikkea saatana romuotata tippuu. No. Kyllä tämä on nyt vaikeaa. Otetaan taas. Ei vaikea, nämä on joskus aikaa vieviä hommia. Näitä harvoin tekee, kun kaikkea muuta tulee tehtyä. Tässä kun komponenttia pyörittelee, niin kannattaa aina katsoa, että laittaa konkan oikein päin. Voihan se väärinpäinkin laittaa, mutta ei välttämättä toimi. Kyllä se on nyt takkua, nyt se olisi niin kuin meneillään siinä. Pidetään se siinä. Sitten ruvetaan lämmittelemään, nitkutellaan takaisin se. Eli otan lähtiäkseen. Toinen puoli. No se pitäisi siellä olla. Mistä vähän pyörittelee, niin se ei niinku... Mitä se nyt selittäisi? Nyt se lähti menee. Joo, nyt lahti menee. No,
nyt on hyvä alku. Me saamme vähän tinaa sinne. Katkaamme sen loppuun asti. Noin, se on siellä. Katsomme. Oikosulussa ei näyttäisi olevan. Nättihän se ei ole. Toista jalkaa voisi vähän kuumentaa, se ei ole oikein. Noin. Pohjassa on ja oikea päin. Varmaan virtapuolen näitä hommia. Tämmösiä. Otamme sitten perään toisen. Se on tollain päin. Että se on tossa. Siinä kas esitinaus. Ei nää muuten nää hommat etenä. Jos nää menee oikosulkuun, niin se voi sitten mapata irrotuksen jälkeen. Kyllä ei niinku mitään merkitystä. No, siinä on oikosulku. Miinus on tänne päin, se kannattaa katsoa aina. Sitä tarkistaa. Onko näin? Oh. Nyt kun siinä on tommonen tinaknööli tossa. Tossa noin. Sehän voi siitä sitten tehdä sillä tavalla, että sulattaa se pois siitä ja noin. Tämmöteellä paras malli. Ainoa vaan, että joutuu vielä voitelemaan. Sitten me katsomme. Joo. Tehdään vaikka reijät tässä välissä. Tää on hyvä kantaa piirinä, joka sitten vee kummas puoli. Se on nyt se on niinku tän puolen. Siihen sitten voi antaa, kun se on nyt on tilattu, niin se ei välttämättä lähde tulee. Tahti tulee kerrasta. No, se on valmis se reikä. Varmasti piikki pois, ei lähde sieltä, kun tää on monikerroslevy, niin hyvä reikä on. Ja komponenttien jalat on aika teräviä. Melkein jäädä sormenpää tuon halki. Nyt meni ihan väärään. Nyt meni väärään reikä, se on sisempi reikä. B2. Ulompi. Tämä kevyt painalla, ei mitään väkivaltaa. Oho, heiluu tuulee. Sekin tuntuu menevän ihan ok. Ai. Noin. Katsomme valoa vasten. Hienot reijät. Paremmat. Sitten komponentin arvo. 6,3 tonnin 800. Oho.
Sinähän voi laittaa vaikka 10 000 vaikka. Mä teen niin. Se voi aina, mä oon sen huomannut, että se voi melkein puolittaa. Että jos on tonninen, niin se voi olla 500 tai 1 500. Niin kuin tässä näytössäkin, niin tässä ei niinku mitään, tää on korjattu niin sinne päin, niin ei mitään vikaa, mutta sivusta kattoo, niin siinä on pientä semmoista niinku huomautettavaa. Tässä oli yksi näyttö, Acerin näyttö, joku 2007 vai 6 mausimalli, niin siinä oli vaan, mä en muista, kun niitä oli 2 mulla. Toinen ei sanonut mitään ja toinen oli täynnä viiruja. Niin, niin. Se saattaa olla jostain 6 voltin komponentista kiinni. Joku pikkuinenkin. Mitäs on tänne pujottanut tänne väliin? Siinä se aina onkin. Vitsiä katsoa toi jalkojen väli. Ihan kun siinä on jotain knökleiliä vielä. Mä en ole parempaa keinoa nähnyt, mutta tällä se toimii parhaiten. Ei lähde tinaimurilla noin reijät auki, sä oot nussia niin perkeleesti, jos menee lämpöä ja monikerroslevy, se on ne väri, mitä heliä vai mitä ne nimeltä on, niin saattaa liikahtaa. Sitten ei toimi. Sitten ei homma rokkaa. Tähän meni melkein heittämällä kiinni. Oho. Katsoa, tää meni melkein pohjaan asti. Mitäs sormella kiinni, ei tipu komponentti. Sillain koittaa sulattaa, että se pysyy paikallaan, niin sitten voit on yhden tinata kiinni tavallaan. Pari sekuntia taukoa, sitten toinen. Se ei oo kato ihan vielä pohjassa. Noin. Sitten vaan painetaan sormena lisää. Ja lämmitetään. Jaa, se oli menikin pohjaa. Jaa, se katsottu menee. Noin lakkaasti. Tarkistaa tinaukset. Näti to. Ei tarvi mitään. Siellä on toinen konkka, eli toi on vaihdettu. Ja toi. Vaihdetaan nyt sitten se viimeinenkin. Niin saa sitten joskus lyödä tulillekin tää. Ei jätetä hommaa kesken. Niin kuin mä oon aina toivottanut, että tehdään loppuun asti. Silloin tautaa, kun rauta on kuuma. Mitä sitä moneen kertaan nussii? Se on mun mottoni. Oho. Nosta tulikin mieleen. Oliko se sitten 3. vai 4. kone, kun mä rakensin ja mä oon jotain prossaa, mä vaihdoin koneelle tuossa pystyssä ja ruvimessi vähän lipessä. On ihan uusi kone ja kauhean ranttu tuli tänne voljoihin. Mä ajattelin, voi vittu kuule, nyt kun meni siinä kone. Sellainen varovainen vääntö, se huomaa, että se lähtee joskus nihkeästi liikkuu. Ei mitään väkivaltaa. Kyllä toimii. Tosi hitaasti liikkuu. Noin. Viinus on tonne päin. Joo, kyllä. Tää on varmaan samanlainen.
6.3 1800. Onpas outo homma. Voi olla vaikea etsiä. Siinä se suurin aika meneekin. 6.3. Joo. Ei. Kymppinen. 470. Ei. Se on ton kokoinen, sinne voisi katsoa vaikka tommosta. 6.3 1500. Täällä on vittu siinä. Noin vanha menee. Noin. Sehän onkin siinä. Ups. Noin sinne lattiallekin menee välillä niitä. Joo. Vush. Näitä on paljon, mulla on 10 näitä laatikollista kaikenlaista. Sitten on yksi pieni laatikko, mikä on vaakakomponenttia. 70-luvun, 60-luvun näissä. Niitäkin löytyy. Tässä oli tuntitar kippis. Tuntitar korttina tilaaja. Tässä on nyt ajaa puoli tuntia mennyt. Mistä mä sen irrotin? Jostain täältä suunnalta. No niin. Mutta se oli täältä. Mistä mä sen irrotin? Noi törskeles hei. Hei jätkät nyt. Elikkä tosta. Ei, eiku joo. Tosta mä sen irron. Täällä on kuonaa. Joo, totta kun kolvi tästä noin. Noin, hyvältä tuntuu. Piikkireijässä ja piikkisuonessa. Mä sanoisin tätä lopuksi, mikä tää emari on. Saatte nauraa sitten. Oikeimman puoleen nasta. Pempoja rakkautta tähän noin. Läpi. Nyt tuli joltain muulta kuin muulta. Hei jumalauta, kun on taas. Mennään vähän lähempänä. Hieno on reikä. Reikä on mahtava. Paten mikromeisseli. Heitinkö mä nyt sen tilattavan? No niinhän mä heitin sen nyt menee. Tilattava komponentti. Voi jumala, mikähän se oli? 6.3 1500, joo. Sillä lailla. Näinkin sattuu. Onneksi muisti. Meillä joskus on käynyt sillä, että ei muista, niin sitten mä joudun heittää ihan muuta tuntumalla. Voi perkele nyt vittu.
Kattokaa nyt saatana mua. Mikä perkele värinen se on. Oi helvetti, helvetti. Tää on ollut tehty jo melkein, mutta ei mä nyt muista. Onneksi löytyi tästä tuo, joo. Voi perkele, joo. Näitä sattuu, joo. Tässä hohtimessa on semmonen pieni ura, mihin toi menee, ja Tinahan on aika mureta, ja ei kannata tässä niin piirilevyn päällä sitä tehdä, tippuu Tinan pätkiä tohon noin, mutta kyllähän mä sitten lasan tässä sen putsaaleen yleensä harjalla sitten, joo. Tää on vähän isompi, että jalkojen kanssa joutuu kikkailemaan, noo, eiköhän se onnistu. Yhtään nää. Aika lähellä toi kellakin tossa noin. Nää reijät on auki varmasti. Mun piti tuo toinen vähän vähemmän. Se on justiinsa tärkein hävänä. Näkö on yhtä tarkka kuin pöllöllä, saatana. Onko se nyt liian sitten kiinni? Minä tuo toinen menis heittämällä, että toinen ei mistä millään. Tää on nyt liian alas näyttää. Mitä tää tekee? Niin kauhean tarkkaa on. Ei jumalauta kun ei. Joskus on semmoisia paikkoja piirilevyssä, että saa vaihtoehtoisia komponentteja laitettua, isompaa ja pienempää jalkaväliä. Ja tää on vaikeeta. Joku kasvatus on nyhyräämistä kanssa välillä. Meidän pitäisi auki olla. Auki kuin haavin bussi. Ei vaan osu reikää. Nyt osu taas ja sitten toi toinen ei ole kohdallaan. Nyt se niin kuin olisi menevinään sinne. Joo, nyt lähti menee. Joo, sieltä loppui lämpö. Se oli vähän isompi jalkavalin. Pikkusen joutui säätää. Tää on semmoista, tuo Tina näyttää ihan älyttömältä, kun se ei tahdo tarttua.
kyllä se pohjaan meni, kun ei enempää mene. Katsomme vielä, että se on oikein päin. Onhan se. Viimeinen tarkistus. Toinen on vähän tommonen niinku kullimainen. Tai tämmönen suhkamainen. Että se juotos ei tuo juuressa. Piirrelyvirota emarin juuressa. Nyt se on nätimpi. No niin, se oli siinä. Eiköhän se nyt toimi sitten. Niin, tää emolevy. Mä en muista mikä tyyppi tää nyt oli. Vittu kun oli taas terävä tai piikinnasta. Onkohan tämmönen kuin Matti Celsius Pauli 61 PM-HM. Tässä ei oikein selvästi lue. Vai oliko se tuvana? MCP 61 PM-Heikki Matti. On tässä kaikki ajurit ja kaikki, mitä se on toiminut kuitenkin mulla. Nyt ilmeisesti jännittää. Tämmönen. Tää ei muista oliko tässä 4 gigaa vai 2 gigaa muistia. Tämmönen. Tykkien kytykki. Tää oli tupla yli. Jaha, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Näin se homma toimii.